Se on Jusu tässä näin, ja sun pitää just nyt klikata tuota tilaa-nappia tossa noin alhaalla, koska me ruvetaan lataamaan taas joka päivä videoita. Tänään me selvitetään, mitkä mun videoista on semmosia, mihin ei ole tullut mainoksia ollenkaan. Me olemme nyt havainneet, että koronasta saa puhua videolla, kuten tässä karanteeniajelussa, ja silloin saa mainokset. Mutta jos se on titlessä, sulta lähtee mainokset. Paitsi, että mulla oli ekat 4 päivää mainokset päällä, joten mä kerkisin jo tienaamaan kaikista näyttökerroista rahaa. Miten täältä näytetään videot, missä ei ole mainoksia? Eli mainokset on lähtenyt joko siitä syystä, että siinä on copyright-matskua, tai sitten vaan YouTube on päättänyt, että siinä ei ole mainoksia. Tässä me nähdään, että mulla on aika hyvin mainokset kaikessa, koska viimeisin video tämän K-sanan jälkeen, missä ei ole mainoksia, on Juhis vs. Jusu Viivat. No, tässä me tiedetään, että se johtuu tosta koronasta tossa titlessä, mutta tässä se johtuu siitä, että YouTube ei anna mainoksia niin kuin ajovideoihin, mopoiluvideoihin, missä niin kuin tyylin keulitaan tai ajetaan ylinopeutta tai jotain muuta vastaavaa. Siinä pitää olla niin kuin täysin laillista toimintaa, että siihen saa mainokset. Mutta tää oli aika siisti ja Juhis jää. Mutta ei ollut kielletty, kun mä olin suljettu alueen. Seuraava video, mistä lähtenyt mainokset. Abdullahin suolihuutelu. Joo. Tässä on varmaan aika vaikea arvata, miksi tästä on lähtenyt mainokset. Reup, koska edelliseen videoon tuli ikärajoitus. Mä en edes muistanut. Tässä ei ole kyllä ikärajoitusta, mutta tässä on ollut jossain vaiheessa ikärajoitus. Fortnite-tanssit on hyötyä liikuntaa. Tää on tämmönen funny gaming video, missä on subtitles. Joo, tässä on varmaan joku edkyläppä. Mä luulen, että tämmöset tekstit ei tee hyvää, koska se YouTuben botti pystyy kai jotenkin niin kuin näkemään ne tosta ruudusta. Se pystyy lukemaan noi tekstit, että jos siinä on jotain, niin kuin tässäkin lukee, niin se varmaan pystyy skannaamaan sen tai jotain, en mä tiedä. Seuraava, onko jääkaapissa ES? Tää on upattu 2.11.2019. Tästä on yli vuosi. Mulla on aika hyvin mainokset, täytyy kyllä oikeesti sanoa. Oisitteko kuvitellut? Siis kattokaa, tää on vanha kämppä. Vanha mikki, oudot hiukset, tossa on vitusti paskaa, mulla on täälläkin paskaa. Hei, nyt turpa vittu kiinni. Mut mä en tiedä, miten mä saisin ton ulos, koska tätä mikkiä ei saa auki mistään. Ja se on tuolla sisällä. Tässä on varmaan joku K18 kysymyksiä ihan varmasti. Editointi Jussu tuli sanomaan, että tämän videon pikkukuvassa kirjaimellisesti lukee tissit vai perse, ja se on varmaan se syy, miksi tästä meni mainokset. Täytyy kyllä sanoa, että tästä huomataan kuvattu GoProlla, ja tää valaistus on ihan päin vittua. Sama tuoli vieläkin. Ja tuolla on näppäimistä jälkeä seinällä. Oi voi. Sitten tätä seuraavaa mopokesä. Tästäkään mä en ole... No okei, tässä on tainnolle mainokset. Me nähdään se täältä, kun me katsotaan. Oon mä tässä tehnyt 50. Tästä on lähtenyt mainokset tosi myöhään. Niin kun... Tää on upattu 14. Ja sitten tästä on lähtenyt mainokset joskus... 16. syyskuuta. Eli 223 päivää kestänyt, että on lähtenyt mainokset. Mä kyllä tiedän, miksi tästäkin on lähtenyt mainokset, koska tää on tämmönen mopoiluvideo ja tässä on todennäköisesti jotain laitonta. Tää oli kyllä, tää on aika hyvä video mun mielestä. Tässä on vaan niinku kollaasi kaikesta tyhmästä, mitä mä oon kuvannut, kun mulla oli vielä derpimopo. Niinku, tää on laitonta, mulla on jalat tuolla ylhäällä, damn. Vielä kun mä käytin farkkuja. Ja sitten vielä kun mulla oli toi ruosteinen kahva ja vielä kun derpissä oli vanha kaasukahva, joka söi kaasuvajereita. Ja vakiopeili. Voi helari Jusua. Ai niin mä ajoin se, siis kun se kaasu jäi niinku pohjaan, niin mä vaan ajoin kaasu pohjassa. Ei genostanu. Arsilla on kyllä ollut hullut lisävalot. Täytyy sanoa, Kilerassa oli hullut lisävalot. Näkiköhän noilla hyvin. Tästäkin videosta voimme arvata, miksi meni mainokset. Täällä on homokontenttia, vielä kun Alissa ei ollut face reveal. Tässä mä... annan sormuksen Oskarille. Romanttista. Hyvin romanttista. Tää oli vielä, kun mä tein tämmösiä
tehdään katsojien ehdotuksia videoita, ja mä, tästä piti tulla trendi, mutta eipä tullut. Heitä tonne, tonne videoidea, niin sitten mä teen uuden toteutetaan katsojien videoideoita video. Että mä teen vaan random videoideoita, mitä te annatte. Tässä on K18 ja mainokset mennyt. Tää on Onko hurhur homo? Tiedätkö, sä varastit sulta sen sun videoideas PewDiePalta ja Jax Filmsiltä, niin nyt mä varastan sulta sen videoidea. Et saa! Vituttaako, kun sulta varastat? Mä oon varastanut sen multa! Vitut! Mä ymmärrän, että mulla on oikeuspaperit menossa jo sinne. Jään kyllä tosta. Vittu mitä! Noniin, nyt me tehdään tää. Siivous ei jää samaa. Tää oli, kun Juso oli vielä aika helari. Tässä me tehdään ruokaa. Oli mielenkiintoista. Ai, pitäisikö tää laittaa muuten päälle? Joo. Onko tää viimeinen kerta, kun mä näin Iman? Mitäköhän Imalle kuuluu? Mitä Ima tekee nykyään? Vastaiskohan se mulle Discordissa? Liittykää mun Discord-servolle, linkki deskissä. Moi. Moi. Mitä sä teet nykyään? Mä pesen pyykkiä. Sä peset pyykkiä. Onks tää kyllä viimeisin kerta, kun me nähtiin? Kun tää oli Sakella joskus 8.9. Venas. Sä oot tossa lopussa tekemässä mun kanssa pekonia ja munaa. Tää on täällä. Joo, ootahan mä katon sitä viimeisin kerta jopa. Onks sulla sipsejä? Ehkä. Siellä on sipsejä. Ai niin, kun me pistettiin sinne kaikkea random paskaa sinne. Ja sit me syötettiin, niin siinä oli raakaa kananmuna ja sit me syötettiin se Alisalle. Ai niin, ihan kärkevä. Se oli, ja se oli sen mielestä hyvää. Ja, nyt mä tiedän, miksi tästä videosta meni mainokset. Tässä on hentai-esittely lopussa. Onko? On. Joo. Mä en edes muista, että mistä video on olemassa. En mäkään. Milloin me nähdään taas? Alkaa kesä. Kesä alkaa tulemaan. Ima on vielä elossa. Tää on hyvää. Se oli hyvää. Ja toi ei oo sen oikea IG-nimi enää. Hähää. Tää video on, itseasiassa mä en voi ihan hirveästi tästä näyttää. Tässä on ihan syystä K18 ja tää otettiin jo alas, mutta tässä LPS-hahmot juovat alkoholia ja käyttävät kokaiinia. Tää on aika hyvä video. Tää on aika traaginen video. Mä astin tätä varten nää LPS-ukot, se maksoi aika paljon ostaa tämmöset LPS-ukot, että vähän harmittaa, että tästä meni mainokseet. Ikärajoitus. Tässä taas, oi täällä on, kun mä käytin sukkaa popfiltterinä. Tässä on minä ja Antti. Antti on vielä ok, meidän piti nähdä pari päivää sitten, mutta se oli nukkumassa, ei tullutkaan mäkkäri. No en mä tiedä, ehkä YouTube ei tykkää sanasta homo. Kun jos homo on titlessä, niin menee mainokset. Tai sit siinä on joku K18-kyssäri. No Markon tarina. Tätä mä en myöskään voi soittaa, mutta se johtuu siitä, että se on copyright-musa. Mutta tää on jännä tarina, koska tää otettiin alas varmaan joku 5-6 kertaa. Niin kun, että se otettiin alas, sit mä sain sen takaisin, sit se otettiin alas, sit mä sain sen takaisin, sit se otettiin alas, sit mä sain sen takaisin. Ja Marko Boyn mielestä, niin kun itse Marko Boyn mielestä, tää oli läppä. Tää oli hauska video, ja tää oli tehty silleen vitsillä, ja se oli tosi hämmentävä, että se otettiin koko ajan alas, ja sit mä sain sen takaisin. Sit mä vaan päätin laittaa sen piilotetuksi, tai no, yksityiseksi, ja uppasin sen mun kakkoskanavalle, ja sitä ei otettu kertaakaan mun kakkoskanavalta alas. Eli täällä, tällä kanavalla se rikko sääntöjä, ja se piti ottaa koko ajan alas, mutta mun kakkoskanavalla se ei rikkonut sääntöjä. Mikä on aika harmi, koska tää on varmaan yksi mun kanavan parhaista videoista. Aika huutisvideo. Täällä on joku vanha derpi-video, minkä mä oon upannut piilotettuna YouTubeen. Damn. Jaha. Ai niin, tää oli kuin putkivuosi. Kattokaa, miten se vuotaa tuolta alta. Aikamoisen kisa seokse kanssa. Damn. Mikä on meidän seuraava striketty video? Ebin Fortnite-video. Tää on vuodelta 2018 ja tässä on ainakin... Tää oli Ebin editointi. Täällä. Eli kun täällä on tää tortsi, te lyötte sitä 4 kertaa. Eli 1, 2, 3, 4. Ja sitten ruudulle aukee Deep Space Wifus.
Ja tää Deep Space Waifu on se syy, miksi tästä meni mainokset, koska se on semmonen ammuntapeli, missä niin niiltä anime-tytöiltä lähtee vaatteet, sä niinku ammut ne vaatteet pois. Ja se varmaan johtuu siitä, että mainokset meni. Oskari, milloin kuvataan uutta Fortnite-videoa yhdessä? Täällä on Susiklaanista video. Jonnet ei muista Susiklaani. Paskaa. Se oli aika läppä mies. Miten menee Susiklaanilla tänä päivänä? Ne on piilottanut niiden tilaajamäärän. Miksi ne on piilottanut niiden tilaajamäärän? Se on nykyään alfasusi. No eipä täällä se vieläkin striimailee vähän, on näyttökerrat alhaisen näköisiä, mutta eipä siinä sitten kai. Tästäkin on 2 vuotta tai jotain. Huhhuh. Katsotaan katsojien videoita. Tämäkin on kuvattu Antin kanssa. Ja tää oli eka kerta, kun Oskari ilmestyi videolla. Antaa teille yhden vinkin YouTubettajille. Älkää ottako vihakritiikkiä itteenne. Kiitos, olen puhunut. Mitäköhän YouTubesta löytyy? Voittaja sai vetää toisiin takapuolelle. Tää oli aika läppä. Tääkin oli 2017, huhhuh. Luetaan kommentteja, siellä varmaan jotain K18 kommenttia. Jusu vs Jan, missäköhän Jan menee nykyään? Koko jätkä on vaan kadonnut maan päältä. Täällä on kysymyksiä ja vastauksia ja Santtu on fuckboy. Mä tiedän aivan tasan tarkalleen, miksi Santtu on fuckboy on mainokseton, mutta joo. Siinä on muuten kaikki videot, mistä on mennyt pois mainokset. Näin vähän mun kanavalla. Haista vittu. Onks sulla ase? Hai. Mä olin tyyli 15 tässä. Kelakkaa. Mä olin täyttämässä 16. Mä olin 15 ja täyttämässä vuoden lopussa 16. Tai niin kun, aika pian, tai silleen pari kuukautta videon jälkeen täytin 16. Tai mitä, 4. Siinä oli kaikki videot, mistä on mennyt mainokset. Subaa tää kanava, koska nyt tulee daily upload